Tämä sitten vähän soveltavampi esimerkki yleisiin juuriin liittyen. Ja tehtävä anto kuuluu näin, että A-kohdassa ratkaise pallon säde R pallon tilavuuden yhtälöstä, eli V on 4 A kertaa pi R kolmanteen. Eli tuosta yhtälöstä pitäisi ratkaista R, ja V on siis tilavuus. Ja B-kohta määritä säde R yhden desimalin tarkkuudella, kun tiedetään, että tilavuus on 100 kuutiosenttimetriä. Ja tehdään A-kohta, eli V on 4 kolmossaa kertaa pi r kolmanteen. Ja lähdetään ratkaisemaan tätä tuota r-räätöstä yhtälöstä sillä tavalla, että kerrotaan ensin yhtälö molemmilta puolilta tuolla kolmosella, mikä on tuolla nimitteessä. Tuo oikeanpuolella lausekehän voisi olla kirjoittanut myös näin, että 4 pr r kolmanteen jaettuna kolmella. Tämä olisi täsmälleen sama asia. Eli kerrotaan yhtälö molemmilta puolilta kolmosella. Saadaan, että 3 v on 4 pi r kolmanteen. Sen jälkeen jaetaan yhtälö molemmilta puolilta tuolla kertoimella 4 pi ja saadaan, että 3v jaettuna 4 pi on r kolmanteen. Ja sen jälkeen tähän sillä tavalla, että käännetään tuo yhtälö toiste päin tuonne oikealle itse asiassa. Eli saadaan, että r kolmanteen on 3v jaettuna 4 pi. Ja sitten lopuksi otetaan kuutiojuuri, juuri, eli kolmas juuri yhtälön molemmilta puolilta. Ja saadaan aiemmin opitun perusteella, että R on 3V jaettuna neljä piin kolmas juuri. Ja siinä olisi A-kohta valmis. Ja sitten B-kohta oli se, että määritään tuo säde R silloin, kun tiedetään, että tilavuus on 100 kuutio senttimetriä. Eli B-kohta. V B on 100 Kuutiosenttiä, ja sijoitetaan siis tuohon äsken löydettyyn lausekkeeseen, eli kolme kertaa 100 jaettuna 4pi ja siitä otetaan kolmas juuri. Ja laskimella kun näpytellään tuo, eli 300 jaettuna 4pi ja siitä kolmas juuri, ja siitä saadaan noin 2,879, joka yhden desimaalin tarkkuuteen pyöristettynä on noin 2,8. 9 ja yksikkö oli senttimetriä, koska tuolla oli kuutio ja siitä otettiin kuutio juuri, niin yksikkö on silloin senttimetriä. Eli siis saatiin tulokseksi, että jos meillä on sellainen pallo, jonka säde on 2,9 senttiä, eli silloin se halkaisija on pikkasta vajaa 6 senttiä, 5,8 senttiä, niin sen kokoisen pallon sisätilavuus on 100 kuutiosenttimetriä, eli yksi desilitra. Kauttaisi tähän näin, että tämä on 1 dl. Näin. Niin yllättävän pieni pallo on yhden desilitran tilavuuksinen. Jos on vaikka jotain hajuvettä tai jotain vastaavaa, niin se voisi olla esimerkiksi myytynä tuommoisessa pyöreässä astiassa tai pyöreässä säiliössä. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Pallon tilavuus laskettuna.